Kemiläinen puolustaa, mutta vielä IFK kiekon hakee ja Petrel on tuossa maalin edustalla. Sieltä Rask levittää ja nyt on paikka, irtokiekko ja paikalla on Joonas Rask ja pikkutuuletukset perään. Näytelmä Hakametsässä jatkuu 3-3. Hieno on kyllä Joonas Raskin paluu. Tänään 1+1 ja hän iskee tasoituksen aivan sillä samalla hetkellä, kun karjalainen pääsee takaisin. IFK on peli. Tuottaa hedelmää, Lankinen pois maalilta tämän ylivoiman ajaksi. Ja Joonas Rask iskee tasoituksen. IFK hakee vielä, Juhani Tyrväinen kiekossa, onko Tappara hieman sekaisin tuon takaiskun jälkeen? Kyllä on! Kyllä on! Vili Soponen maalin kulmalta ja näin se kääntyy. IFK:n tasoitus tulee minuutti ennen varsinaisen peliajan päätöstä. Ja nyt kellossa on 32 sekuntia, kun Kristian Helianko katselee hieman epäuskoisena maaliltaan, että mitä täällä tapahtuu. Soponen ja IFK ensimmäistä kertaa johtoon tänään. On tämä melkoinen ottelu. Siinä vielä tilanne. Lahtelainen tandemi iskee. Mikkola ei pysty puolustamaan Sopasta vastaan. Maila vapaana. Soponen edessä ja kiekko on maalissa.